5, 4, 3, 2, 1. Mene. 30, oikee eri. 50. Vasen täys, miinus. 30. Vasen eri, 100. Pikkunyppys suoraan, 300. Suoran päästä oikein nopee. Oikein nopee. Ja vasen eri. 10. Vasen eri ja oikee eri. 30. Oikee eri. 20. Vasen täys miinus. 40. Vasen nopee. 20. Vasen eri ja oikee eri pitkä. Kirraa. Ja vasen täys. Ja oikee eri. Ja vasen eri, 20. Oikee eri, 70. Vasen eri, joo, tuolta vasen eri. Vasen eri, 20. Oikee eri, 40. Ja 90 vasen, 200. Ja tuosta nyppy vasen laita suoraan, 401. Tää oli 400, vielä vaan. Ja tuolta nypyn päältä oikee 90. Noni. 20. Vasen eri, 20. Oikee eri, miinus, 50. Oikee täys. Ja vasen eri. Ja oikee eri. 20. Vasen eri ja oikee nopee. Ja vasen nopee. 50. Nyppy oikee täys, 20. Vasen täys, miinus 120. Oikee eri. Ja vasen täys, miinus. Ja nyppy oikee täys, 40. Oikee täys, miinus 30. Oikee täys miinus 51. Vasen eri. Joo, vielä. Tuolta vasen eri ja oikee takapiikki 50. Vasen eri paali sisällä 100. Oikee nopee 30. Nypyn yli. Oikee eri jatkuu. Jatkuu oikee eri. Ja vasen nopee. Ja oikee eri. 30. Tää on pitkä. Pitkä on. No, oikee täys miinus 20. Vasen nopee. 250. Ja sieltä oikee 90. 300. Oi vittu. No mennä vaan. Ja vasen 90. 400.
400 oli tää. Ja tuolta nypyltä suoraan 150. Oikee eri 40. Oikee täys miinus. Oikee tästä oikee eri. Oikee täys miinus jatkuu oikee eri. Ja vasen eri. Ja oikee eri. Ja vasen täys. Hyvä vai 100. Oikee täys. Jatkuu vasen eri. 20. Vasen eri ja oikee eri miinus. Ja oikee eri. Ja vasen eri. 80. Oikee eri. 50. Vasen täys miinus ja vasen eri hakkuu hämää. 150. Sieltä oikee nopee. 250. Oikee täys miinus. 150. Ja vasen eri. Vasen eri. 30. Vasen eri 20. Oikee eri jatkuu vasen eri 50. Oikee täys 20. Oikee eri 20. Vasen nopee. Ja oikee täys miinus, maali 100 ja maalista vielä oikee eri. Siinä.